Niin. Round one. Teemu, et sä ootko valmis häviämään? Olen. Nyt lähti! Wow, my god, mitä tää heittää? Okei, kärrynpyörä. Eiku niin tällä pystyy ampua, mistä tää ampui tästä? Joo, nyt se on 4-4. Voi voi, se olisi pitänyt olla 5-5. Ei. Tänne sieltä minä rajautan. Sinä et mun ole tuhoa, pakko! Au, tankki! Hei! No, hetkone! Se oli mei! Se on tei! Sun tiimiläinen tuhos sut! Oliks et kiva? Tiimityö 5-5. Jep! Haa! Take that, you son of a bitch! Nyt on kunnon pärinät. Boom! Hei, tänne sieltä. Aa. Tänne. Aa, minä ammun sinut. Et sä ammu mua, pakko! Mä tuhoudun ihan just. Mitä sitten? Ihan just. Eikö se ookin tarkoitus tuhota toisia pelaa? No niin on, mutta ei oo kiva. On se kiva. Mitä sinä sinä oikein varsi? Varppailet oikein. Apommi! Mä en oo tuhoutunut vielä kertaakaan. Milloin se tuntuu tänne? Sitten kun tää ui! Reikä! Sit kun tää loppuu. Mikä? Ei, mä voin näkeen mun keitä. Moi te metsu! Hehehe, moro moro. Arriba marafakas. Te metsu nyt! Te! Pakkoon! Temetsu, nyt sä saat ohjuksesta. Tu, et sä tuu kahaa tänne. No minä yritän. Nei, mä oon munen hutiin! Joo. Rip. Winner. Loser. Round 2. Fight. Mitä? Onks toi Slender niin pleikka nelosella? Juu. Mitä se maksaa? Varmaan joku 10. Okei, okay, vois ostaa seuraavaksi. Jaaminen se maksaa. Sitä en tiedä. Oh no! Oh shit! Slant it! No! Ole huomasi! Ei oo vielä loppu. No vai ei työnnä mua sinne reikään? Hitto kun tässä on käsijarru. No sitä minäkin. Toi. Ei! Minä haluun ton... Nyt mentiin! Onks sul pikku tasku tankki? Ei ole, muuten vaan täällä posauttelen vaan. Ei saa! Ei! Ei! Mä tippuin tonne koloon sun takki, kiitti vaan! Hei, ite ajoit sinne. Näks? Ei! Boom! Ei sä tuhoasit mut! Sä tuhosit mut. Hauskaa, kun toi on meidän tiimin deadline, niin nyt... Se jääs... Ei pomppi! Pomppi! Eihän mä lesin yli laidan. Pomme jo tippuu saakeli saunalahdelta. Match winner. Match loser. No niin. Vielä vähän sen, niin mä oon 62-sena. Minä oon 62-reveä. Rank leveli appilla. Okei, mä tuun tästä ylös. Kato mikä superauto minulla on. Tänne, täällä on 16 pelaajaa. Voidaan tehdä vittää tai jotain. Wow. Mitä ihmettä tää sun auto vetää?
En mä tiedä, mennään nyt portaikkoon sitten. Siis tää veti, siis se meni äsken tosta niinku reiästä, mutta se vetäis niinku sivulle yhtäkkiä vaan portat alas. What is this? Okay. Hello, no, the chaos! Voi... I'm gonna do the chaos! Iiro, me tullaan hakee sut varmaan. No. Mitä ihmettä tää? Haloo? Rank up. Yes, 6-2. Voi jeesu näitä kyttiä! Ja paloo auto! Kyllästykö kohtke? Koht... Ah, siin. Huduo, James Bond! Tunneli, tunneli, tunneli. Onks vähän kattoo muumeis? Mitä? Onks vähän kattoo muumeis? Juu. Tunneli, tunneli, tunneli. Tekee lisää rahaa. Lisää rahaa. Tämä on sinun käsitys turvallisesta tiestä. Oh, tää aina mun käsitys turvallisesta. Kato, kun sländäsin vielä.